Heippa taas teille, kiva kun tavataan. Ja nyt tää on semmonen niinku kiva aihe sinänsä, että tää on mulle hyvin läheinen. Mut mun tyttö ei niinku esimerkiksi tykkää tästä hommasta ollenkaan. Nimittäin kun koti täyttyy siis tavaroista ja liiasta tavarasta, varmaan tuttua aika monelle. Sellaisia ihmisiä sanotaan niinku himohamstraajiksi, niinku mun tytär nimittelee mua. Ja eikö Jenkeissä ole sellainen ohjelmakin, ja varmaan Suomessakin on ollut, että mutta mulla kaikilla tavaroilla on kuitenkin sit niinku historia, mä pystyn kertoa kaikista, onneksi nyt vielä muistan, mikä tavara on mistäkin hankittu, ja oi lintu meni tuohon ikkunaan, eikä se nyt täytyy katsoa, eikä se kuollut siihen. Himohamstraajat, he ei niinku kykene oikein heittämään mitään pois. Ja uuden tutkimuksen mukaan selitys kaikkien tavaroiden haalimiseen löytyy aivoista. Oikeesti, mä oon tiennyt tämän kyllä jo aina, että joku semmoinen tapahtuma ei tapahdu aivoissa. Eli jotta kykenisimme tekemään, mä luen tässä nyt suoraan, tämä on ollut siis Iltalehdessä, kykenisimme tekemään hyvän päätöksen ja heittää jotain semmoista, mitä ei varmasti enää tarvitse, niin se johtuu aivojen alueella tapahtuvasta tietynlaisesta aktivoinnista. Ja jos sitä ei tapahdu, niin sitten se tavara ja vähän krääsä ja kaikki jää. Eli juuri näin tapahtuu siis hamstraille. Aivot eivät siis aktivoidu. Mulla ei aktivoidu kyllä. Aika harvoin vissiin. Ja koti täyttyy turhasta tavarasta. Ja sitten tämä päätöksenteko on tosi vaikeaa ja sitten me vältellään sellaisia tilanteita, koska se on niinku tuskallista heittää jotain. Kun mun tyttö joskus siivoo, niin sit mä menen niinku roskikselle penkomaan ja katsoa, mitä kaikkea se on heittänyt. Mut niinhän pitäisi tietysti tehdä, mutta mulla nyt tietysti sit johtuu ehkä horoskoopimerkistäkin. Mä oon rapu ja mä oon semmonen hyvin kotoinen tyyppi ja sit mä tykkään kaikista kotoisista tavaroista. Että selityksiähän minulla kyllä löytyy. Sitten tietysti olisi kiva tietää, että mitä kaikkia niin kuin teidän nurkki on kertynyt ja mitä ette raski heittää pois. Ja, niin täältä voisi löytyä kyllä aika paljon kuvattavaa, mutta se kannattaa muuten sanoa sitten semmoiselle, joka ihmettelee, että onpas sulla paljon kaikkea, että mitä sä näillä teet. Niin, no ainakin se pölyn laskeutumispinta on aika hyvä selitys, eikö se ole? Mutta voitte kommentoida sinne.